Just otin kameran pois päältä. Luulin, että on pohja, kun oli niin järeä tärppi. Kamera kuvaa. Ei jumaleis. On muuten kookas. Mitenköhän mä pääsen tuon hakemaan noin alhaalta? Nyt tulee päin. Mä saan paljon siimaa pois. Hyvä, että se menee mun yläpuolelle, niin mä saan pussitettua sen sieltä sitten helpommin. Ai, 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 ai! Perkele! Saatana! Ei vittu!